No niin, just päästiin sieltä alhaalta. Meillä oli molemmat hissit oli out of order kyrtti. Ja siivoja huomasi justiin, että oltiin viety sen saatanan kärry, kun mä otin noista kaikki kamat pois. Ei voi työntää, kun sulla on kirkin loppuun. Niin. 15 minuuttia. Tämmösen mä otin, se oli siellä vessassa ja vittu se justiin tuli sieltä saatana ja me oltiin just menossa siihen hissiin, mikä ei toimi. Ja sitten ovet ei mennyt kiinni, hirveä paniikki päällä, et sä huomaa. Tänne päästiin kuitenkin. Täällä sitä taas mennään. Viikkarille. No tää oli mun syy joo, mutta täällä pitäis vuokrata näitä kärryjä. Ja tulis tommosia pieniä ongelmia. No tsiikaa noita. Taas tulee joku. Mä laitan tää tos laadossa. Mennään täällä. Mitä? Pasli. Meidän käyttö, ei ole se sivua käyttö. Hei, hei, heitetään laivaan ja palautamme takaisin. Sovittu asia. Joo, no viedään tohon ja jätetään ne tohon. Niin. Jätetään ne tohon. Viedään tohon noin, tohon. Mä jään tähän noin.